Haluksa, että sun vuodesta 2018 tulee täytymyksellinen ja intohimoinen? Haluksa, että sun vuosi 2018 on selkeetä että sä tiedät, tiedät mihin suuntaan sä kuljet? Haluuksä tehostaa sun päätöksentekokykyä ja parantaa laatua sun päätöksenteossa? Ja haluatko sä lisäksi vielä alkaa elää sun omaa elämää, sydämen elämää? Ei mitä joku ulkopuolelta sanoo, vaan sitten mikä on se sun polku. Mitä sä oot tullut tänne elämään tekemään? Ai niin, tässä on muuten musta herukka smoothie, että tossa noin elä huoli siitä. Joo, 30.12. kello 10. Järjestetään Passion Test Workshop. Tässä näin. Meikäläinen on sertifioitu fasilitaattori, ja muuten, nyt sulla on ihan loistava mahdollisuus Janet Atwoodilta, joka on luonut tämän passion-testin, niin kysyä kysymyksiä. Nimittäin mä tapaan huomenna Janetin. Jos haluat kysyä jotain elämästä tai passion-testistä, niin laita tähän kommenttikenttään kysymyksiä. Ja, ja tässä on myös se workshopin lisätiedot-linkki sinne löytyy, jossa voi checkata, mikä meininkiä voit kysyä ja ilmoittautua sitä kautta. Ja toivottavasti nähdään. 30.12. ja sieltä lähtee sitten intohimoisesti elämään seuraavan vuotta.